tukka hyvin. Se on vähän yli 6 taas kello. Kohta mennään. Se mikrofoninkin toimintaan, niin täällä on kylmä. Mulla huurustuu hengitys. Teevesi on kohta onneksi kuumaa. Aika kosteeta. Mulla on monesti sormikkaat mukana kesälläkin kun mä menen, mutta nyt mä unohdin ne. Ja sit ihan nyt huomasin, että mä oon tötellyt tän kameran kanssa jotain ja on kuvannut tosi paljon 4:3, mutta kun tää etukamerahan on tuo 4 etukamera, etunäyttö, niin mä en oo siitä sitä huomannut. Tuleepa vähän taiteellisempaa matskua. Siinä on semmonen persoonallinen ote, eli tötöilyote. Huomenta vaan kaikille joo. Siellä on karavaanerit, ne oli ihan nätisti. Nukuin 9 tuntia. Oli aika jees. Nyt on tullut nukuttua. Jaha, vesi on kuuma. Mä rupean tekemään teet. Ja puuro seuraavaksi keittelemään. Aamupuuro. Tök. Noin. Olipas iso vaihe. Jop. Ihan tämmöisessä säässä kelpaa. Tää aamu on kiva kun ei tuulekaan taas. Tässä on pieni pätkä hiekkatietä. Ei ollut komootin mukaan paljon. Vatsa täynnä ja kohti Pärnuuta. Tähän tää sanoo tää laitos. No ei tää oikein sano mitään. Luku, että off course. Tää ei ollut piirretty tänne asti tää reitti. Tää oli tämmönen. Täällä on kyllä aika paljon näitä. Sitten on se huussi vielä tossa vieressä ja kaikki. Hyvä on. No. Course found. 35 kilometriä. Pärnu 32. Meillä on pari koukkausta, niin on vähän enemmän. 34. Varsinaisten pyöräilyajoa niin 30 kilometriä. Ihan kamalasti tällä reitillä ei ole nähtävää ja koettavaa. Saa keskittyä itse tekemiseen. Keskiö jatkaa napsumista. Josko mä muistaisin tilata uuden. Samaten eturattaat ja katsoa takapakkakanssuketju. Piti ottaa mikrofoni pois kun rupes sataa vettä.
yllättävän vähillä sateella päästä. Alkuperäinen sääennuste oli sitten, että sataa joka päivä ja joka yö satais vettä. Ei onneksi satanut. Yhtenä yönä ihan koko päivä. Nyt on viimeinen 20 kilsaa. Alle 10 kilometriä matkaa. Jotenkin vähän haikeeta nyt kun tää loppuu. Tähän toi tarkoittuna. Au! Katsoo näitä töyssyjä vähän. Noihin ei kyllä panostettu ja nää aika matalalla nää puut. Ihan ei kypärää ota. Harmi kun tuo musiikki ei kuulu, mikä täällä naapurista kuuluu. Pärinuu. Villa Katharinan saapuminen oli aika erilaista kuin yleensä hotelliin. Täällä ei ole siis henkilökunta paikalla, että jos tuutte tänne, niin kannattaa sanoa etukäteen, milloin tuutte tai varautuu odottaa hetki, niin hän ainakin me fillaroi sitten tohon paikalle ja sitten saatiin avain. No, kaikki toimii periaatteessa, teet sinänsä, että mitäs huomenna? Tänään käytiin semmoista pizzaa, pullaa. Huomenna käydään syömässä pizzaa ja pullaa. Ja uimassa ja vähän ajelemassa Pärnuussa, josko ilman laukkuja olisi vähän kevyempää. Ja käydä vaan ihan pyörähtään tuossa lähellä ja sitten beachille vaan. Mun niska on ehkä vähän palannut. Naama on ehkä vähän palannut, että jos koettais pitää aurinkorasvasta huolta. Hotellin ikkunasta on ihan... No, käänny nyt. Ihan ok. Jos nukkus 10 tuntia ja sit huomenna jatkaisi. Se on tavoite. Huomenna ei kuvata muuta kuin vähän ehkä videoa, kun ajelee. Siinäpä se. Ja hyvää yötä. Koska kellohan on jo kohta 10, niin kyllä tässä nukkumaan pitää.